Mun äiti on kaikista paras. Sillä on niin nättejä vaatteitakin. Ja tukka. Me ollaan parhaat kaverit. Me tehdään aina kaikkea kivaa. Tai ei aina, kun mä olen tarhassa. Talvella me hiihdettiin ja laskettiin pulkalla. Äiti aina hymyilee. Se lukee mulle kirjoja. Kerran me meikattiin yhdessä. Mä haluan olla niin kuin äiti. Kesä on kiva. Mulla on uusi pyörä ja haalari ja kypärä. Äiti ei voi käyttää kypärää. Sillä menee tukka lyttyyn. Isona mäkään en käytä